Pitäisi saada töitä. Ja vielä media-alalta. Onhan sitä tullut tehtyä vaikka mitä. Puutarhurinakin olin pari vuotta ja sitten kirjastossa. Joskus 10 vuotta sitten kävin viestinnän perustutkinnon Nakkilassa. No, eipä sen avulla mitään töitä tietenkään saanut. Sentään pariin työhaastatteluun ihme kyllä pääsin. Ja meni ihan päin Prinkkalaa ne haastattelut. No, meni siinä aikaa ja eukko sitten kyllästy kattelee, kun makailin vaan sohvalla ja ehdotti, että lähtisin opiskelemaan jotain. Pääsinkin aikuislinjalle, vanha ukkelihan mä oon jo, niin opiskelemaan medianomiksi Metropoliaan Helsinkiin. Ajattelin, että nythän se taivas vasta aukeaa, mutta mitä vielä? On niin sekava tuo internetmaailma ja pitäisi verkostoitua ja vaikka mitä sählätä ja joka paikka olla yhteydessä, että eihän minä mistään ymmärrä mitään. Pitäisi vielä opinnäytetyökin tehdä ja sitten varmaan taas työttömäksi, kun eihän tästä tule mitään. Mikä toi proksi? No jos vaikka kokeilis tota sitten noin.